No niin, hei, mennään sitten My Day as a University Teacher reflektiotehtävän kimppuun. Tosiaan käydään läpi hiukan tehtävän tavoitteita sekä sitten vähän tarkempaa ohjeistusta, miten tämä tehtävä kokonaisuudessaan etenee. Eli nämä tavoitteet on jaettu 4 osioon, eli ensimmäisenä tavoitteena on reflektoida teidän omia ajatuksia ja kokemuksia suhteessa korkeakoulupedagogisesti tuttuihin esimerkkitilanteisiin ja niiden mahdollisiin ratkaisuihin. Toisena tavoitteena on tutustua korkeakoulupedagogian tutkimukseen ja teorioihin sekä sitten näihin käytännönläheisiin vinkkeihin esimerkkitilanteiden ratkaisussa. Kolmantena tavoitteena on pohtia eri opetusmuotojen ja vuorovaikutuksen merkitystä eri konteksteissa, ja tulee näissä skenaarioissa vastaan. Neljäntenä tavoitteena puolestaan on tunnistaa yhteisöllisyyteen ja hyvinvointiin liittyviä tekijöitä sekä sitten opetushenkilökunnan, muun henkilökunnan että opiskelijoidenkin näkökulmasta. Tehtävän etenemistä tarkemmin. Tosiaan tähän tehtävään voit vastata suomeksi tai englanniksi. Ja sen mukaan kummalla kielellä päätät tämän tehtävän tehdä, niin valitse sen mukaan myöskin sit se palautuskansio sieltä Moodle-alueelta. Tässä kohtaa voit sitten avata sieltä Moodle-alueelta löytyvän tehtäväpohjan ja tallentaa sen omalle koneelle omalla nimellä. Tämä tehtävä on jaettu 2 osioon, eli A-osassa voitte edetä ihan tuon tehtäväpohjan ohjeistusten mukaisesti skenaario kerrallaan. Ja jokainen näistä 7 skenaariosta sisältää lyhyen alustuksen tähän tilanteeseen sekä sitten pohdintatehtävän, johon voitte vastata kaikessa rauhassa sille osoitettuun kohtaan siellä tehtäväpohjassa. Sen jälkeen voitte edetä videolla eteenpäin ja sitten lopuksi vielä vastata tähän toiseen pohdintatehtävään, joka tulee siellä videon lopussa. Ja tässä toisessa pohdintatehtävässä on suositeltavaa hyödyntää sitten kurssilla jaettua kirjallisuutta, mikä löytyy sieltä Moodlesta, mutta myöskin noiden pohdintatehtävien yhteydessä sitten esillä. B-osassa päästä valitsemaan kurssin listasta yhden artikkelin, lukemaan sen ja vastaamaan sitten sen pohjalta tehtäväpohjassa esitettyihin kysymyksiin. Ja B-osan toisessa osiossa päästä vielä pohtimaan 3-5 semmoista konkreettista asiaa tai oppia, mitä otatte mukaan tältä kurssilta sitten teidän omaan opetustyöhön nyt tai tulevaisuudessa. Ja sitten kun nämä molemmat osat on tehty, niin voitte palauttaa sen tosiaan sen tehtäväpohjan sitten tuonne Moodle-alueelle sille osoitettuun palautuskansioon sinä kuukautena, kun aiotte suorittaa reflektiotehtävän. Mutta mennään tässä kohtaa ensimmäisen skenaarion pariin. No niin, hei. Mennään sitten ensimmäisen skenaarion kimppuun. Tässä ensimmäisessä skenaariossa pääsette asettumaan aloittelevan opettajan saappaisiin. Tilanne on se, että te olette perinyt kurssin edelliseltä opettajalta kokonaisen opintojakson ja saanut tässä mukana kaikki materiaalit, mitä tähän kurssiin liittyy. Ja teidän ensimmäinen luento tähän opintojaksoon liittyen lähestyy. Ja te olette valmistellut tämän luennon ja laatinut hyvät tiedot tätä kyseistä opetuskertaa varten. Ja nyt te olette menossa pitämään sitä ja teillä on luentosalissa noin 50 hengen opiskelijajoukko. Ja teillä on hyvä fiilis tästä luennon pitämisestä, koska te olette valmistellut sen hyvin etukäteen ja teillä on tarkka suunnitelma ja aikataulu. Pikkuhiljaa luento etenee ja alatte olla siellä luennon loppupuolella. Ja olo on vähän ehkä jopa hengästynyt. Te olette kohta puhunut noin 90 minuuttia itseksenne. Ja mietitte kuitenkin, että ehkä tässä kohtaa olisi hyvä tilaisuus antaa myös opiskelijoille puheenvuoro ja mahdollisuus kysyä, jos heillä on jotain kysyttävää. Suuntaatte katseen opiskelijoihin ja huomaatte, että osa pikkuhiljaa pakkailee jo tavaroita ja osa räplää kännykkää ja osa näyttää siltä, että pysyykö hän enää ehkä hereillä ollenkaan. Ja mietitte siis tähän, että mitäköhän tässä nyt, että ei ole kysymyksiä ollenkaan. Pohdippa seuraavaksi, miltä tämä tilanne kuulostaa, millaisia ajatuksia tämä herättää sussa. Onko sinulla mahdollisesti jonkinlaisia kokemuksia vastaavanlaisesta tilanteesta, joko opiskelijan tai opettajan roolissa? Vastaa rauhassa sinne tehtäväpohjaan ja etene sen jälkeen tässä videolla eteenpäin. Opetuksessa tulee vastaan monenlaisia tilanteita, joissa ei ole koskaan vain yhtä oikeaa tapaa toimia. Ja oleellisinta on miettiä, että millainen toiminta tukee parhaiten opiskelijoiden oppimista. Tässä esimerkkitapauksessa voisi olla hyvä pohtia vaikkapa sitä, ovatko kaikki tämän luennon sisällöt ihan välttämättömiä. Luennon keskeisimpien osaamistavoitteiden määrittely saattaisi auttaa rajaamaan fokusta sellaisiin aiheisiin, jotka opiskelijoiden ainakin toivotaan oppivan. Ja näiden asioiden ympärille voisi jo luennon aikana kehittää opiskelijoiden ajattelua herättäviä tehtäviä, esimerkiksi pienryhmäkeskusteluita tai muuta aktivoivaa tilanteeseen sopivaa toimintaa, joka tuntuu myös opettajasta luontevalta. Käydään seuraavaksi läpi vähän näkökulmia yleisesti, että millainen on hyvä opetustilaisuus ja millaisia
asioita hyvän opetustilaisuuden järjestämiseen ja pitämiseen liittyy. Ja missään tapauksessa tarkoituksena ei ole antaa oikeita vastauksia tai ohjeistaa toimimaan tietyllä tavalla, vaan auttaa jokaista opettajaa ja ohjaajaa löytämään itselleen luontevia tapoja toimia. Yliopistolla meillä on erilaisia opetustilaisuuksia, kuten esimerkiksi luentoja ja seminaareja ja työpajoja. Lisäksi myös kaikki non-formaalit kohtaamiset saattaa edistää opiskelijoiden oppimista, esimerkiksi käytäväkeskustelut, esimerkiksi omien ohjattavien kanssa ja muu spontaani vuorovaikutus. Ja opetustilaisuus on aina oppimistilaisuus ihan kaikille siinä läsnä oleville osallistujille, eli opiskelijoille, mutta myös opettajalle. No, mitään sellaisen hyvän opetustilaisuuden prototyyppiähän ei ole. Jokainen opetustilaisuus on opettajan ja opiskelijoiden välinen vuorovaikutustilanne, eli sen kaikkien yhteisen toiminnan tulos. Ja jos jotain voisi sanoa hyvästä opetustilaisuudesta, niin sellainen hyvä opetustilaisuus varmasti edistää oppimista ja herättää opiskelijoita ajattelemaan itse. Ja siitä on hyötyä esimerkiksi, kun tuodaan esiin erilaisia näkökulmia ja tutkimustuloksia ja huomataan myös, miten muut ajattelevat, niin se rikastaa myös sitä omaa ajattelua. Myös opiskelijan rooli nähdään nykyisen oppimiskäsityksen mukaisesti aktiivisena tiedonrakentajana, eli ei passiivisena tiedon vastaanottajana. Ja usein itse asiassa opettajalle luontevien opetusmenetelmien valinta toimii melko hyvin. Totta kai kannattaa välillä kokeilla myös uutta. No, millainen on hyvä opetustilaisuus? Ainakin se on oppimislähtöinen, eli se pyrkii aidosti tukemaan opiskelijoiden ajattelun kehittymistä, eli toisin sanoen oppimista. Ja siinä fokus on oppimisessa ja nimenomaan siinä opiskelijoiden ajattelutaitojen kehittymisessä. Hyvä opetustilaisuus varmasti herättää myös ajatuksia ja mielenkiintoa, innostusta. Ja usein auttaa se, että pyrkii luomaan linkityksiä opiskelijoiden arkeen tai tulevaan työelämään liittyviin asioihin. Ja tavallaan sanoittaa sitä, että minkä takia opiskelijoiden olisi hyvä oppia se asia. Ja sitten myös sen teorian ja käytännön välisen yhteyden sanoittaminen on oleellista. Meillähän on myös monenlaisia tapoja järjestää opetusta, eli kun miettii, että missä pitää sen opetustilaisuuden, niin siihen liittyy erilaisia asioita, jos se on etäopetusta kuin lähiopetusta, tai sitten näiden yhdistelmää, eli niin sanottua hybridiopetusta. Meillähän on paljon perinteisiä opetustiloja, siitä myös voidaan opettaa autenttisissa ympäristöissä, meillä on simulaatioympäristöjä myös. Hyvä on miettiä myös, että mitä opiskelijat voivat opiskella itsenäisesti tai ryhmissä. Ja sitten, että mitkä asiat erityisesti vaativat sitä vuorovaikutusta ja opettajan tukea. Eli lähtisin ehkä itse niitä sellaisia asioita, jotka selkeästi esimerkiksi koetaan vaikeiksi tai epämotivoiviksi tai muulla tavalla opettaja tunnistaa, että nämä asiat on sellaisia, joihin ehdottomasti kannattaa panostaa, niin yrittäisin ottaa niiden opetuksessa huomioon sen vuorovaikutuksen mahdollistamisen mahdollisimman hyvin. No, jos mietitään hyvän opetustilanteen rakennetta, niin siinä varmasti on ensin aloitus. Voi olla hyvä käydä läpi ylipäätään sen opetustilanteen tavoitteet, sen sisältö, mitä tullaan käsittelemään, suurin piirtein ehkä aikataulua, tauotus ja sitten myös ihan kertoa vuorovaikutuksen tavat, erityisesti jos ei olla samassa tilassa fyysisesti kaikki paikalla. Ja riippuen tietenkin kontekstista ja ryhmästä ja kuinka tuttuja ollaan ja kuinka iso esimerkiksi opetustilaisuus on kyseessä, niin mahdolliset tutustumiset tai esittelyt ja ehkä ryhmäyttämiset, jos tullaan tekemään ryhmissä asioita. Ja oleellista on myös tietenkin panostaa linjakkuuteen sillä tavalla, että esimerkiksi vaikka kurssin sisällä pysyisi sellainen linjakkuus myös, että voidaan esimerkiksi tehdä linkityksiä aiempiin vaikka saman kurssin tai sitten ylipäätään muidenkin kurssien aiheisiin, mitä tiedetään, että nämä kyseiset opiskelijat ovat jo opiskelleet. Sitten kannattaa tehdä näkyväksi ne odotukset, eli ihan kertoa, että mitä opiskelijoiden odotetaan siellä oppivan ja miten heidän siellä oletetaan toimivan.
Eli ne osaamistavoitteet, mitkä tuossa jo mainitsinkin, niin esimerkiksi on tosi hyvä tuoda siinä ihan esiin. Ja jos ollaan esimerkiksi etäympäristössä tai sitten vaikka ollaan hybridi ympäristössä, niin myös ne vuorovaikutuksen tavat kannattaa opiskelijoille kertoa, miksei myös lähitilanteessa. Esimerkiksi vaikka pyytää ottamaan puheenvuoroja opetuksen aikana vapaasti ja tavallaan kannustaa esimerkiksi sellaiseen spontaanin vuorovaikutukseen silloin, kun se on sopii siihen opetuksen kontekstiin ja muuta. Myös se tavallaan on oleellista miettiä, kun me katsotaan vaikka meidän opetussuunnitelmatekstejä, että miten me ollaan sinne kirjattu esimerkiksi se, että onko vaatimuksena läsnäolo vai aktiivinen osallistuminen. Niitä on myös hyvä miettiä. Myös aktiivisen kuuntelun merkitys ja muiden toiminnan seuraamisen merkitys on oleellista oppimisen kannalta. Ja sitten toki on hyvä käydä myös läpi palautekäytänteitä, jos siinä opetustilanteessa annetaan tai vastaanotetaan palautetta. No sitten jos mietitään sitä varsinaista toimintaa siinä opetustilanteessa, niin on hyvä miettiä, että kuinka kauan esimerkiksi opiskelijat jaksavat kuunnella aktiivisesti, kuten siinä esimerkkikeississäkin. Siitä voi miettiä myös sen näkökulmasta, että olisiko siinä ollut hyvä tehdä jonkinlaista tauotusta esimerkiksi ja siihen väliin jotain sellaista luennon keskelle esimerkiksi, mikä pitää sen opiskelijoiden mielenkiinnon ja vireystilan yllä. Eli sellainen jaksottaminen saattaa toimia tietyissä tilanteissa hyvin ja siitä voi myös sanoittaa esimerkiksi vaikka sen opetustilanteen alussa. Tauot ja muu virkistävä toiminta tietysti auttaa myös ja aktivoivat menetelmät, mitä on todella monia erilaisia tapoja. Ja sitten tietenkin vaikka välikysymysten ja opetuskeskusteluiden avulla opettaja voi selvittää siinä oppimistilanteen aikana sitä, että miten se oppimisprosessi sujuu. Esimerkiksi se, että miten hyvin niitä ydinasioita tai keskeisiä käsitteitä vaikkapa opiskelijat ovat ymmärtäneet siinä. Ja sitten lopussa voi olla luontevaa esimerkiksi tehdä jonkinlainen yhteenveto ja ylipäätään keskustella opiskelijoiden kanssa ja jättää aikaa kysymyksille. Ja totta kai voi hyvin kysyä myös toiveita ja odotuksia myös ja sitten kertoa siitä kurssin jatkosta. No jos vielä mietitään joitain asioita tai näkökulmia liittyen siihen hyvään opetustilaisuuteen, niin ainakin tällainen tunne opiskelijasi näkökulma on hyvä ottaa huomioon. Eli miettiä tavallaan, että kenelle sitä opetustilaisuutta pitää ja miksi, ja mitkä ovat ne osaamistavoitteet. Ja vaikka ei tuntisikaan opiskelijoita henkilökohtaisesti, mutta voi yrittää selvittää jollain tavalla esimerkiksi vaikka sen ryhmän heidän niin kuin lähtötasoaan ja mahdollisia ennakkotietoja siitä asiasta ja ehkä opiskelutaustaa yleisellä tasolla ja niitä odotuksia myös. Ja varmasti se sisältö ja linjakkuus ylipäätään on tärkeää siinä opetustilaisuudessa. Eli se, että ne tavoitteet ja sitten se toiminta ja oppimisympäristö ja muut asiat ovat suhteessa sitten myös siihen, että mitä siellä sitten arvioidaan lopussa, miten sitä oppimista arvioidaan ja minkä asioiden oppimista. Ja joskus voi olla hyvä tehdä sellaista ydinainesanalyysiä, eli miettiä, että mikä osa siitä sisällöstä on sellaista must know-sisältöä, mikä olisi sellaista should know-sisältöä ja mikä olisi nice to know. Ja ehkä pyrkiä keskittymään niihin must know-sisältöihin. Ja myös opiskelijoita toki kannattaa vastuuttaa, koska he ovat oman oppimisensa vastuuhenkilöitä kuitenkin. Hyvässä opetustilaisuudessa kannattaa pyrkiä kuuntelemaan ja havainnoimaan opiskelijoita ja selvittämään sitä, että mitä he ajattelevat ja miten he ovat joitain asioita ymmärtäneet. Silloin pystyy arvioimaan myös sitä oppimista ja sitten muuttamaan myös omaa toimintaa tai sen opetustilaisuuden kulkua tarvittaessa. Ja sitten opetuskeskustelut on hyödyllisiä siihen, että huomataan just erilaisia näkökulmia, sitä, että eri ihmiset ajattelee asioista eri tavalla ja sitten saadaan rikastettua sitä jokaisen ajattelua myös sillä. Kannattaa tietenkin rohkaista ja kannustaa opiskelijoita siihen aktiiviseen osallistumiseen ja ainakin siihen niin kuin aktiiviseen ajatteluun ja keskittymiseen.
niin kuin aktiivisesti pohtimaan niitä asioita suhteessa omiin aiempiin käsityksiinsä ja tietoihinsa. Ja myös on todella hyvä, että tulee niitä niin sanotusti vääriä vastauksia, koska ne auttaa sitten taas sen asian ymmärtämisessä. Ihan päästään niihin tavallaan. Meillä on monista asioista esimerkiksi meidän aiempiin arkitietoihin perustuvia käsityksiä, niiden tieteellisten käsitysten tai käsitteiden sijaan, niin päästään myös sukeltamaan niihin paremmin. No lopuksi voisin vielä sanoa, että oikeastaan siinä hyvässä opetustilaisuudessa, sen pitämisessä tärkeintä on ehkä olla oma itsensä ja yrittää etsiä itselle luontevia tapoja opettaa. Ja sitten ehkä se, että yrittää valita niitä keskeisimpiä asioita, jotka toivoo, että ihan kaikki siihen opetustilanteeseen osallistuneet opiskelijat oppivat ja sitten panostaa niihin ja sanoittaa niitä. Et esimerkiksi just vaikka tutkimalla opiskelijoiden ennakkokäsityksiä, niin saa jo tietoa siitä, että mitä opiskelijat siitä etukäteen ajattelee. Sitten samalla siinä opetustilanteen aikana käydyissä keskusteluissa pystyy vähän tekemään salapoliisityötä, että no millä tavalla että opiskelijat on niitä sen tilaisuuden aikana ehkä muuttaneet niitä käsityksiään. Ja jos tekee sitä niin sanottua ydinainesanalyysiä, niin siinähän helposti saattaa käydä niin, että päätyy karsimaan esimerkiksi sisältöä, mutta niille ekstramateriaaleille niin sanotusti voi hyvin tehdä oman paikan vaikka Moodleen tai jonnekin muualle oppimisalustalle tai millä tavalla niitä sitten haluakaan hyödyntää. Nehän on myös hyvää materiaalia totta kai ja lisälukemistoa ja sellaista, joka kannattaa ehdottomasti käyttää hyödyksi. Ja oleellista on myös se, että opettajien ei missään tapauksessa kuulu tietää kaikkea. Oleellista on tukea sitä opiskelijoiden oppimisprosessia ja selvittää myös niitä asioita yhdessä. Ja oppiminen on taito, kuten opettaminenkin, joten näissä kaikissa asioissa me voidaan koko ajan kehittyä ja oppia lisää. Sitten oletkin ilmeisesti päässyt jo tänne videon loppuun asti. Eli pohditaan nyt uudelleen tätä alussa esitettyä skenaariota. Millaisia ajatuksia tässä skenaariosta herää nyt? Millaisia vinkkejä teillä olisi tälle kyseiselle opettajalle antaa? Ja ehkä toisin sanoen myöskin, että mitä tämä kyseinen opettaja voisi mahdollisesti tehdä jatkossa, jotta hän saisi nämä opiskelijat mukaan siihen opetustilanteeseen ihan sieltä alusta alkaen. Pohdi jälleen kerran tätä kysymystä ja kirjoita oma vastaus sinne tehtäväpohjaan. Ja tässä on vielä muutamia lukuvinkkejä, jos haluat hyödyntää tässä pohdinnan tukena. Sitten voit mennä seuraavaan skenaarioon, kun olet saanut vastattua tähän.